No niin, tervetuloa. Nyt on alkamassa Suomen alkiolaisen skeneen tämän viikon ehkä kuumin tapahtuma. Eli tervetuloa seuraahan Herraspodin 28. jo jaksoa. Viime viikolla, kun me Stefanin kanssa puhuttiin pohjoismaalaisuudesta, niin lupailtiin vähän, että ensi kerralla puhutaan alkiolaisuudesta. Meillä on täällä vieras, joka ehkä jotakin jostakin tietääkin, toisin kuin yleensä, kun meillä on vain Stefan ja mie. Niin meillä on vierhänä nyt Janne Kaisanlahti. Sinä olet, Janne, aika pitkäaikainen lappilainen keskusta-aktiivia. Tässä nyt voisi CV:tä vettää, mutta olit, eikö ollutkin 19 vuonna, niin Lapin eurovaaleissa ääniharava. Olin Lapissa, olin ääniharava. Muualla joo, olin lähinnä miinaharava, mutta Lapissa taisin saada eniten ääni. Joo, eli meillä olisi tänään tarkoitus puhua alkiolaisuudesta tai Santeri Alkiosta. Ja itsellä en mie myönnän heti, että en ole lukenut Alkiota suoraan, olen lukenut hänestä kirjoitettua. Mutta se on tämmöinen keskustan oppi-isä, että jos voit lyhyesti kertoa, että kuka oli Santeri Alkio, mitä hän teki ja mitä se niin kuin meinaa keskustalle. Santeri Alkiollahan oli hyvin monta roolia elämässään, mutta se mitä keskustalaisille, hän on tietysti ennen kaikkea aatteellinen oppi-isä ja se hänen poliittinen ja yhteiskunnallinen ajattelunsa. Alkiohan oli myös kauppias, hän piti maakauppaa, hän oli kirjailija, kirjoitti hyviä näytelmiä. Soisin, että vieläkin maaseudun kesäteatterissa käytettäisiin näitä näytelmiä. Paljon enemmän voisi tätä hänen kirjallista puoltaan myös nykypäivänä tuoda esiin. Mutta tietysti silloin, kun hän oli ministerinä ja kansanedustajana, johti Suomen valtionmuutotaistelua, että ei tullut monarkia, vaan tuli tasavalta suomalaiskansalliselle perustalle. Se oli varmaan hänen elämäntyönsä huippukohta. Tietysti sitten se, että kun maalaisliitto syntyi, niin hän toimi semmoisena aatteellisena isänä. Hänen kirjoituksensa inspiroivat monia. Jotkut hänen kaikkein kovimmat faninsa sanovat, että Alkio oli samanlainen kuin Elias Lönnrot, joka kokosi sieltä Soilta ja Korpitaivalten takaisin Kalevalan, niin samalla tavalla se vuosisatoja Suomen kansan sydämessä tuolla mielenmaisemassa liikkunut maalaisliittolainen aate. Alkio sanotti sen ja muovasi siitä sitten tämmöisen poliittisen ideologia, mutta ei voi sanoa, että hän olisi ollut joku maalaisliiton perustaja. Ei hän ollut mitenkään tämmöinen niin kuin yksinvaltias puolueessa tai edes niin kuin ensimmäinen, joka sitä esitti päinvastoin. Hän koitti jarrutella, kun nämä tavalliset maalaisäijät rupesivat perustamaan puoluetta, että hei, että tuleekohan tuosta nyt oikein mitään. Mutta sitten kun siitä tuli, niin hän hyppäsi matkaan. Taisi olla Suomen eduskunnan historia ensimmäinen puolueloikkari, kun hän vaihtoi nuorsuomalaisista maalaisliittoon. Mutta mielenkiintoista. Nyt on pakko tässä vaiheessa, kun miekin olen keskustaa kattellut aika paljon sivusta ja sillä on niin kuin tullut sitä Alkiota jonkun verran tutuksi. Stefan, niin mitä sulle niin kuin ennen tätä meidän lähetystä ja jaksoa, niin mitä sulle niin kuin tuli mieleen Santeri Alkiosta? No mäkin myönnän, että mä tunnen Alkiota eniten juurikin sen samalla lailla kuin sä, että joku muu on viitannut häneen. Erityisesti itsenäisyyspuolueen edesmennyt puheenjohtaja Antti Pesonen usein vetosi, että alkiolaiseen ajatteluun. Ja paljon tulee mieleen se sellainen niin kuin hajautettu talousajattelu. Se on ehkä se keskeisin, mitä mulle tulee mieleen. Jatkamaan. Tästä voikin muuten sanoa, että maalaisliitostahan on tosi paljon versonut eri puolueita. Meillä on nyttenkin on ainakin kaksi perussuomalaiset, jos ajatellaan niin SMPn kautta ja sitten keskusta. Mutta onko tuossa jotakin erityistä tuossa Alkiossa, että minkä takia keskustalaista vieläkin vetoaa tosi paljon siihen Alkioon? Että ei kuule hirveästi, niin kuin, ei Lee Anderson tosi paljon niin vee esille Marxia tai ei Riikka Purra puhu Veikko Vennamosta juurikaan. Mikä siinä on niin erikoista siinä Alkiossa, että siihen niin kuin vieläkin
tavallaan sitä vieläkin heilutella. Kyllä kai se yksi keskeinen syy on se, että keskustalaisten ei ole milloinkaan tarvinnut tehdä pesäeroa Santeri Alkion ajatuksiin. Hänen poliittisen linjansa ja yhteiskuntapoliittisen ajattelun perusta on sen kaltainen, että se on ihan käypä tänäänkin. Totta kai maailma on muuttunut, ei voi ottaa yksittäisiä Alkion jotain toimenpideehdotuksia yli 100 vuoden takaa ja sanoa, että tätä pitää keskustaa ajaa, ja jos ei aja, niin se ei ole enää oikein linjan puolue. No, on varmasti oltu paljon väärilläkin linjoilla viime vuosina, en sitä kiellä ollenkaan, mutta kyllä Santeri Alkion merkitys semmoisena tietyn, väittäisi jo keskustalaisen identiteetin itse ymmärtämisen kautta on hyvin tärkeää, että mitä se, kun keskustalaisilla on tai ainakin pitäisi olla se ajatus, että se puolue eroaa siinä, missä on se politiikan huomion kohde. Se ei ole yhteiskunnan rakenteissa eikä siinä, että miten omaisuus jakautuu yhteiskunnassa, vaan siinä ihmisyksilössä. Ja kun se ihmisyksilö voi hyvin, hänellä on ne palvelutyötä, hän tarvii mahdollisuus hyviin ihmissuhteisiin, mahdollisuus tehdä työtä ja kehittää itteensä, niin silloin se yhteiskuntakin on hyvä. Että tästähän voi olla eri mieltä ja moni onkin, mutta ainakin keskustalaiset, maalaisliittolaiset perinteisesti on ajatelleet, että kapitalismi ja sosialismi on tuontitavaraa. Mutta se Alkion aate on noussut semmoisesta suomalaiskansallisesta vanhan maaseutuyhteisön, jossa nyt jokainen hoitaa omat asiansa, mutta tarvittaessa kaveriakin autetaan. Että miten se on se Saarijärven Paavo runo, että panee puolet petäjäistä, veihän naapurimme touhun halla. Että sitten on tämmöinen tietty yhteisvastuu. Kyllä ne Alkion tekstit puhuttelee monia ihmisiä, kun ne lukee niitä. Ne yllättyy, että miten paljon se on tuommoista tavallista ihmistä ja nimenomaan suomalaista ihmistä koskettavaa. Mutta eihän ihminen muutu. Yhteiskunnan rakenteet muuttuu. Ihmisen luonnehan pysyy pitkälti samana. Niin tuossa mainittiin, että muut on tuontivara. Mehän Stefan just ennen lähetystä vähän niin kuin puhuttiin tästä. Tai itse asiassa viime jaksossa, siinä Pohjoismaan jaksossa, muistatko? Joo, jotakuinkin muistan vielä viime viikon, kyllä. Niin olin sanomassa sitä, että tämä ajatus, kun tosiaan lukee Alkion ajatuksia, niin hän sekä kritisoi sosialismia että kapitalismia, ja varsinkin nykyään meillä on sellaisia aikoja, että jos ilmoitat olevasi kapitalismia vastaan, niin siitä hyvin pitkälti yleensä vedetään johtopäätös, että ai olet sosialisti, tai jos vastustat sosialistia, niin olet kapitalisti. Niin, no miten sä itse mielet, sanoisitko sä nykypäivänä, että et ole kapitalisti, tai miten se, niin kuin, miten sopii nykyaikaan tämmöinen ajatus, että ei olla kumpaakaan? Niin, no on tietenkin meillä määrätty tämmöinen markkinatalousajattelu ja ei Alkio semmoista vastustanut, että ihmiset saa perustaa yrityksiä ja toimia, mutta jos se on täysin hallitsematonta, niin kyllähän se voi johtaa sitten aika hurjiin. Ja tämmöinen kansainvälinen, myös globaali kapitalismi, monikansalliset suuryritykset, niiden valta ohi esim. Demokraattisten valtioiden poliittisten päättäjien. Kyllä mä luulen, että Santeri Alkiolla olisi aika paljon sanottavaa tästä asiasta. Häntähän pidettiin ennen kapinaa ja maalaisliittoa vähän porvareiden, siis suomettarilaisten ja nuorsuomalaisten kokoomuksen ja sitten tuo edistyspuolueen edeltäjien taholta, niin vähän epämääräisenä sakkina. Ja esimerkiksi silloin 17 vuonna oli se suuri vaaliliitto, johon yritettiin kaikki porvaripuolueet saada mukaan. Maalaisliitto ei lähtenyt siihen. Ja se meni omilla listoillaan läpi ja, tai vaaleihin, ja kyllä sitä jotkut ajatteli porvarillisella puolella, että nuo on ääntenhajottajia ja pettureita pohjustavat maaperää sosialismille. Mutta väitän, että jos ei olisi ollut tämmöistä puoluetta, johon vähäosainen maaseudun väki, ja nimenomaan Santeri Alkion Kyösti Kallion johdolla toimi vuonna 18, ja miten oli toimittu 10-luvulla, niin kuinka suuri osa siitä maaseudun vähäväkisestä, köyhästä väestönosasta olisi integroitu siihen uuteen Suomeen, vai olisiko se valkoisen osapuolen kansalaisuudessa voittama Suomi ollut sitten enää niin kuin, muuta kuin porvareiden Suomi? Tämä on vähän tämmöistä kärjistettyä, mutta kyllä mä niin kuin näin siinä, että ei me liian oikeillakaan saa mennä. Kyllä se on Alkion se, älä unohda köyhän ihmisen asiaa.
Urho Kekkonen uudisti vuonna 1956, kun hän erosi Maalaisliitosta tultuaan presidentiksi, se älä unohda köyhän ihmisen asiaa. Ja onko se sosialismia puhua vähävaraisista? Ei minun mielestäni, koska ei sosialismi ole köyhiä koskaan vaurastuttanut pitkässä juoksussa. Tuohon on sanottu, älä unohda köyhän asiaa, niin olenko oikeasta tämmöinen lausahus olisi Alkiolta, että pitää olla elinkeinon vapaus, mutta ei keinottelun vapautta. Että siihenkö tuo tavallaan tiivistys, kun sitähän varsinkin nykyisin, kun puhutaan ja aina on puhuttu taloudesta ja miten se järjestetään ja näin poispäin, niin tullut sellainen käsitys, että se niin kuin Alkiolla ja ylipäätänsä siinä keskustassa on ollut niin kuin sellainen ajatus, että on niin kuin sellainen pienuuden ekonomia, että on työntekijöitä ja pieniä yrityksiä, pieniä yrittäjiä ja näin poispäin. Nimenomaan. Siis Santeri Alkio oli itsekin monialayrittäjä, maaseudun pienyrittäjä, siviiliammatilta. Toki hän oli sitten Ilkan päätoimittaja ja kaikkea muutakin, mutta kyllä se näkyy hänen ajattelussaan. Ja myös osuustoiminta-aate, joka tuli Suomeen silloin kutakuinkin samoihin aikoihin, kun näitä puolueita perustettiin. Sehän syntyi vastavoimaksi osaltaan näille suurille liikkeille. Se on eri asia, että onko tämän päivän osuustoiminnan niin kuin nimeä kantavat liikkeet sitten, kuinka uskollisia sille aatteille, mutta kyllä se tarkoitus oli tavattoman hyvä. Hannes Gebhardt, joka on Kemijärveltä kotoisin, niin kuin minäkin, Suomen osuustoiminta-aatteen isä, niin hänhän oli itse asiassa ensimmäisiä, joka julkisesti esitti, tai se esittää jo ennen Alkiota, että perustetaan tämmöinen maalaispuolue, ja hän oli aika kauhuissaan, kun sitten pistettiinkin tuumasta toimeen, kun hänen tarkoitus oli, että siitä olisi tullut suomettarelaista, siis niin kuin kokoomuksen alle, vaan semmoinen apupuolue. Vähän niin kuin on tämmöisiä puolueiden naisjärjestöjä, nuorisojärjestöjä, niin siitä olisi tullut semmoinen kokoomuksen maaseutuosasto. Sitten se oli ihan kauhuissa, että noi tollot lähti tosissaan perustaa omaa puoluetta. Tässä kun on... Pitää tähän tässä välissä kysyä, niin sanoit, että se on niin kuin se, keskustallakin on se kotimainen, on nykyisin niin kuin se ala-otsikko tai se slogan. Niin, eikö tämähän on tavallaan niin kuin pohjoismaalainen ilmiö, tämmöiset agraaripuolueet, keskustapuolueet. Mistä se, niin kuin Suomessakin lähdettiin tämmöistä perustaan, katsoin tuossa just, että nämä muidenkin pohjoismaat, että sanothan Ruotsi ja Norjan keskusta, nekin on ollut Maalaisliitto nimellä. Kyllä. Niin miten nämä kytkeytyy yhteen, tiedätkö, onko niillä niin kuin yhteisiä jotakin juuria, onko ne keskenään sopinut jossakin, että aletaan perustamaan näitä puolueita, vai onko siis, se ollut jotenkin? Silloin alkuvaiheessa oli yhteistyötä, mutta tavattoman vähän. Kyllähän vaikka Santeri Alkio oli monella tavalla tuommoinen maailmankansalainen, voi sanoa, siinä sen ajan mittapuissa, vaikka hän oli suomalaiskansallinen, mutta hän ei tuonut sitä esille niin kuin mitenkään, että väheksytään tai halveksutaan muita kansoja tai kulttuureita. Mutta totta kai meitä Pohjoismaissa yhdistää nämä yhteiset juuret. Vapaa talonpoika. Meillä ei ole ollut feodalismia, meillä ei ole ollut maaorjuutta, joka lopetettiin Venäjältäkin vasta Aleksanteri toisen aikana. On jotain yksittäisiä sotaretkiä voinut olla joskus keskiajalla, että tänne on tuotu jotain sotavankeja, jotka on ollut niin kuin orjan asemassa. Mutta tämähän erottaa meidät myös Keski-Euroopasta. Ja sitten kun eduskuntalaitokset syntyi, niin nämä talonpoikastausta, siis vapaat talonpojat, joilla oli omaa maata, sen takiahan Alkio ja Kallio ajoi sitä torpparivapautusta, kun ne tiesi, että semmoinen ihminen, jolla on omaa maata, se ei lähde kolhoosiin. Minä olen lakimiehenä tehnyt monta perinnönjakoa, se voi tuntua huvittavalta, mutta monen vanhan lappilaisen suvun edustaja. Kun ne saa muutaman hehtaari jotain surkeita rääseikköä tai suota, jossa ei kunnolla, kun muutama näre kasvaa, niin ne kohoaa jo monta metriä, on tilallisia, se näkyy jo niiden käytöksessä. Ei aina mitenkään kaunilla tavalla. Mutta siis se on vaan näin, että meidän Pohjoismaiden, meillä on yhteiset juuret, yhteinen vanha lainsäädäntö. Silloin kun mä menin oikeikseen aikanaan, niin siinä pääsykoekirjassa oli semmoinen jostain vanhoilta käräjäkiviltä riimukirjoituksella kirjoitettu runo. Se oli jotenkin näin, että från Federhade kommit till Sönerskalde gå, så länge unga hjärtan ännu i Norden slå. Et isiltä se on tullut ja pojille menee niin kauan kuin nuori sydän Pohjolassa lyö. Nämä tietyt talonpoikaset arvot. Joskus on kysytty sitä
ja muistan aikanaan silloin, kun jotain Katri Kulmunin kampanjaa olin tekemässä, niin että onko tämä, haettiin vähän tietoja, että se Apila on nimittäin myös Viron keskerakondilla, ja se on sitten myös näillä meidän muilla veljespuolueilla logona. Että onko se jossain sovittu, että käytetään kaikki Apilaa, en ole saanut siihen selvyyttä, mutta kyllä näillä maalaispuolueilla oli yhteistoimintaa, ja minä kyllä soisin, että sitä olisi paljon enemmän myös tänä päivänä, vaikka en nyt toki ole oikein iloinen siitä, miten Ruotsin Centerpartiet on luisunut vähän semmoiseksi punavihreäksi liberaalipuolueeksi. Toki joku voi sanoa, että näin on käynyt myös Suomen Keskustalle, mutta toisaalta kyllä mä väitän, että siinä Anni Löövin johtamassa Ruotsin Keskustapuolueessakin on paljon semmoista pienyrittäjyys- ja hajasijoitusajattelua, jota meidän kannattaa yhdessä kehittää. Ei se ole kaikki huonoa, vaikka en nyt kaikilta osin ole tyytyväinen siihen kehitykseen. Stefan, otan törkeästi puheenvuoro, jos tarvitset. Joo, olin ottamassa. Eli tosiaan, että oli kiinnostavaa, mitä puhuit tuosta omistamisesta ja miten se vaikuttaa ihmiseen. Eikö tässä Alkion ajattelussa ja yleensäkin keskustelussa ajattelussa on vähän sellainen pohja, että tavallaan vaikka sinänsä suhtaudutaan materialismiin kriittisesti, niin se sellainen, että on omaisuutta, niin ajatellaan, että se ikään kuin kasvattaa ihmisessä vastuullisuutta, niin kuin että opitaan kantamaan vastuuta siitä omaisuudesta, ja ehkä sitä myötä vähänkin se ihmisen luonnekin jalostuisi jollain tavalla. Kyllä, se ei ole missään nimessä semmoista kuluttamisen tai jatkuvan elintason kasvun ihannointia. Alkiolaisuudessa, tai ainakin Santeri Alkion kirjoituksessa korostuu nimenomaan, että se hyvä elämä koostuu hyvistä ihmissuhteista, henkisistä arvoista, yhteisöllisyydestä, ei siitä materiasta ensisijaisesti. Mutta nämä on vain kauniita sanoja, jos ei ole katto pää päälle ja ruokaa. Että totta kai se on, ja semmoinen vastuullinen taloudenpito, ja eihän semmoista tule ihmiselle, jos se saa justiin sen verran rahaa, että se pysyy hengissä. Mutta jos sillä on oma, niin kuin ennen oli pientilat, ja se vähän jopa tuotti, sehän motivoi ihmistä yrittämään enemmän. Ei se tarkoita semmoista kauheata kapitalismikilpailua, mutta kyllä minun ymmärrys alkiolaisuudesta on se, että täytyy olla tämmöistä pienomistajuutta. Sillä sidottiin ihmiset. Ei lähtenyt tekemään vallankumousta enää, kun ne oli saanut sen muutaman hehtaarin maata silloin torpparivapautuksen myötä. Tuosta henkisistä arvoista, niin tässä tuli mieleen, että eikö se kannattanut kieltolakia silloin aikanaan? Kyllä, ja Alkiohan muutenkin kannatti erittäin voimakkaasti tämmöistä ihmisenä kasvua, siveellisiä arvoja. Nyt nykyään, kun puhutaan siveellisyydestä, niin helposti ajatellaan, että se tarkoittaa vain seksuaalimoraalia ja siihen liittyviä kysymyksiä. Kuitenkin Alkio näki sen paljon laajemmin. Kaikki, miten me suhtaudutaan kanssa ihmisiin, miten me autetaan lähimmäisiä. Kyllä siellä oli paljon tämmöistä samaa opetusta, mitä nyt vaikka vapahtajamme on aikanaan sitten Uudessa testamentissa evankeliumissa opettanut. Mutta tämä raittiusasiahan oli Alkiolle hyvin, hyvin tärkeä. Muistan, mä oon itsekin kyllä raitis, mutta se ei johdu Alkiosta, mutta muistan, että oli joku keskustapuolueen tilaisuus ja siellä iltaohjelma alkoi ja sitten sai kannanottoja laittaa tekstareilla sille, että ne heijastui sinne screenille, sinne sali eteen. Ne oli tietysti poliittisia kannanottoja. Siellä oli iltaohjelma sitten, oli myös joku puoluevaltuuston kokous ja siellä oli tietysti alkoholitarjoilu siellä ravintolassa hyvinkin runsas. Niin joku, se en ollut minä, mutta joku oli laittoi sinne tekstarin seinälle niiden poliittisten asioiden keskelle, että muistakaa, Santeri Alkio perusti tämän puolueen raittiusliikkeeksi. Ei ole aina kyllä siltä näyttänyt kaikki oman puolueeni tilaisuudet, ei millään pahalla. Mutta se, että Alkiohan ei siinä ollut kyse semmoisesta ikävästä moralismista, vaan hän näki, että miten valtavan paljon turmiota alkoholin käyttö voi yhteiskunnassa aiheuttaa. Mutta on sanottava, että Alkio oli tosi surullinen, kun hän näki, että se hänen ja Matti Heleniuksen, jotka oli nämä Suomen kieltolain kaksi isää. Kuulemma se taskumatti-sana tulee edelleen tästä Matti Heleniuksesta, joka oli myös absoluutisti. Hänen vastustajat pilkkasivat sen takia, että laitettiin taskumatti nimeksi. Alkio oli tosi surullinen, kun hän näki, että se kieltolaki ei raitistanut Suomen kansaa, vaan päinvastoin lisäsi juoppoa. Joo, toi on mielestäni kiinnostava taas
tässäkin asiassa minusta vaikuttaa siltä, että hän on kulkenut ikään kuin, no, niin kuin keskitietä, että hän puhuu paljon vapausaatteesta, mutta ymmärtääkseni hän kytki vapauteen myös sen juurikin tällaisen vastuuajatuksen, että sinun pitää vapautua myös niin kuin paheista, eli hyvin oikeastaan tavallaan kristillinen ajatus, että ei sellainen ääriliberalistinen näkemys, mutta sitten ei myöskään, niin kuin sanoit, tämmöinen tylsää moralismiakaan, vaan siinä mennään ihminen edellä. Ihmisenä kasvamista. Alkion oppi ennen kaikkea, mikä näkyy myös siinä, että monet, jotka pitää itseään alkiolaisina, suhtautuu hyvin myönteisesti vaikka kansalaisopistoihin tai vastaaviin, jossa ihminen voi ilman, että nyt suorittaa tutkintoa, niin opiskella jotain, hankkia taitoja, oli se sitten posliinimaalausta tai vieraan kielen oppimista. Mutta Santeri Alkio piti hyvin tärkeänä semmoista ihmisenä kasvamista. Ja se ei suinkaan ole tarkoitettu vain jollekin maistereille, vaan siis ne Alkion kannattajat oli ihmisiä, jotka oli hädintuskin kiertokoulun käynyt. Ja hän halusi sivistää ja valistaa ihmisiä, hankkia tietoa ihmisille. Jos tämä tiivistäisi, se varmaan... Minä monesti olen miettinyt sellaista sannaa, että mikä olisi hyvä, niin kuin mietin itsekin kanssa semmoista, niin kuin, että pitäisi ihmisenä koittaa kehittyä. Mä tarkoitan niin kuin itseä. Ja näin, niin ei ehkä, jos lähtee englannin kielen sanasta, niin ei moraalityötä, ei semmoista moraalisaarnaamista ja paasaamista, vaan decency, semmoinen kunnollisuus, että koitettaisiin niin kuin olla ihmisiksi ja niin kuin elää hyvää elämää. Kyllä, ja sitten se Alkio aikana oli nuorisoseurat. Nythän niitä ei oikeastaan juuri enää ole, mutta siinähän idea oli, että ihmiset kokoontu yhteen vapaa-aikana tämmöisten kehittäviä harrastusta, ettei ne mennyt vaan ryyppäämään jonnekin tai maanneet kotona tyhjän panttina. Tämmöistähän me ihmiset tarvitaan, siis kyllähän se yhteistoiminta, mikä se kenellekin sitten on sopivaa, oli se vaikka hirvimettäporukka tai mikä kenelläkin. Mutta nehän on valtavan tärkeitä ihan tämmöisen jaksamisen ja mielenterveyden kannalta monille. Ja kyllä tämä itsensä kehittämisajatuksenkin on ollut vähän sellainen, eikö siinä ollut tämmöinen pohjaajatus, että sä et kehitä itseäsi vaan itsesi vuoksi, vaan myös, jotta sä voit kantaa kortiskekoon yhteisölle. Eli jos nyt haluaa vähän verrata nykypäivään, niin tuntuu, että nykyään se on aika itse yksilö, hyvin ääriyksilöllistä se ajatus, että opit kieliä ja kehität itseäsi, mikä on sinänsä hyvä, mutta siitä puuttuu ehkä enemmän sitä ajatusta, että sun pitäisi kantaa sit vastuuta yhteisöstä samalla. Kyllä, kyllä, ja koko yhteiskunnasta. Että kyllä Alki oli hyvin isänmaallinen, hän ajatteli pohjimmiltaan, että kun nämä Suomen kansalaiset kasvaa hyviksi kansalaisiksi, niin isänmaa voi paremmin ja pystyy sitten kovina päivinäkin. Kyllä mä uskoisin, että jos Santeri Alki olisi, hän kuoli vuonna 30, jos hän olisi ehtinyt talvisodan päivät näkemään, niin olisihan siitä kaikesta kauheudesta huolimatta ollut varmaan hyvin tyytyväinen siihen, että mihin se politiikka, jota hän omalta osaltaan oli rakentamassa ja kansalaissopu, niin miten se kansa sitten, ei se ottanut puna-armeijaa vapauttajana vastaan, vaan kyllä se tervetulotoivotus tehtiin ihan muilla konsteilla. Tuosta pakko sanoa tuosta aiheesta, niin eikö Alkio, sehän oli Helsingissä silloin, kun oli punakapina? Kyllä, oli piilossa siellä eri paikoissa. Hän niin kuin monet muutkin kansanedustajat ja johtavat poliitikot, niin hehän oli siellä henkensä kaupalla piilossa. Kyllä se vaikutti hänen, että jos hänellä oli ollut semmoista idealismia, vähän semmoista naivia idealismia, niin kyllähän se karisi sitten sen aikana, kun hän näki, mitä tapahtui. Ja hän sitten kirjoittikin, kun hän tuli sieltä Pohjanmaalle kotiin, siis siinä oli semmoinen tilanne muistaakseni vielä, että oli jonkun aikaa, että noi lennätiyhteydet oli poikki. Eli hän ei saanut perheeseen, hänhän asui, hän oli vaimo ja lapsia ja myös vanha äiti, joka asui hänen luonaan ihan loppuun saakka. Ja hän oli hyvin tiivis perheyhteys, hän oli hyvin onnellinen avioli. Hän ensimmäinen vaimo kuoli nuorena ja sitten hän meni uuteen avioliittoon. Hän oli kauhean huolissaan siitä, että kun perhe ei saanut tietää hänestä mitään, se oli henkisesti hyvin raskas. Ja perheenjäsenillä ei ollut tietoa, juoruja kulki Pohjanmaalla, että Alki on tapettu. Ja siellä oli vielä näitä hänen pasifistiystäviä, jotka vannovat sitten, että jos Alki on tapettu, niin 10 vai oliko se 100 punikkia heti ammutaan läpi kostoksista niistä vangeista.
No, Alkio tuli Pohjanmaalle kotiin silloin muistaakseni vappuna 18 ja hän kirjoitti päiväkirjansa, että ikuisen rauhan aate oli vielä tällä kertaa liian kaukainen tavoite. Suomen kansan paras turva jatkossakin on kivääri. Siitä yli 100 vuotta ja se rauhan ajatus taitaa edelleen olla aika kaukana. Joo, kyllä näin aikoina tuntuu, että se kaukana ollaan rauhasta. Miten sitten, kun katsoo noita keskustan niin kuin nimi, poliitikkoja, niin voi olla vaikka miltä, no ei nyt voi sanoa, että laajalta, kun samassa puolueessa kuitenkin ollaan, mutta niin kuin jossakin, sanotaan vaikka jossakin aihepiirissäkin, sanotaan vaikka EU, tämmöinen liittovaltiokehitys tai joku, niin kaksi täysin vastakkaista mieltä olevaa voi perustella sitä omaa mielipiettänsä Alkiolla. Niin onko se nyt vähän niin kuin Raamatun lukua, tai sitten onhan kommunistejakin vaikka kuinka monta eri kuppikuntaa, ja kaikki perustelee siellä samalla Marxilla sitä omaa näkemystä. Kyllä se näin on tietysti, ja mitä kauemmas historiasta mennään, niin kuolleiden ihmisten ajatuksillahan pystytään ajamaan yhtä sun toista, otetaan irrallisia lauseita, ja vaikka olisi ihan vilpitön tahtokin tutkia sitä paremmin. Joissakin vaaleissa, en muista oliko ne nyt 2014 eurovaalit, joku sanoi, että Paavo Väyrysen ja Olli Rehnin EU-linjojen väliin mahtuu kaikki Suomen puolueet. Että onhan keskustassakin asioita, joissa on hyvin, hyvin voimakkaasti ollut erilaisia näkemyksiä. No mitä tuohon EU:hun tulee, niin Santeri Alkiosta on monesti sanottu, että hän oli federalisti. Kun hän kirjoitti siinä Maan ääni-lehdessä tammikuussa 1920 sen kirjoituksen, jossa hän sanoi, että Euroopan politiikkaa pitäisi johtaa siihen suuntaan, että poistuu tarve ylläpitää erillisiä sotajoukkoja ja tullirajoja ja eriarvoista rahaa. Ja irrotettuna tämä lause, niin sehän nyt on kyllä oikein niin kuin tämmöisen liittovaltion rakentajan käsikirjasta. Mutta sekin pitää muistaa, kun lukee koko kappaleen, niin se päähuomio siinä on turvallisuuspolitiikassa. Eli Amerikka oli vetäytymässä Euroopasta silloin sen politiikan seurauksena. Se tuli, Euroopassa pelättiin, että silloin oli Venäjällä sisällissota, että jos kommunistit voittaa, bolshevikit voittaa, niin se on sitten suuri, vahva kommunistinen valtio, ja Amerikka on kaukana Atlantin takana, että Euroopan on niin kuin yhtenäistyttävä tämmöistä kommunismin uhkaa vastaan. No, eihän se ihan perätön ennustus ollut, jos katsoo, miten seuraavat vuosikymmenet meni, mutta se, että en minä Alkiota kyllä pysty näkemään tämmöisen liittovaltion rakentajana, siis siinä mielessä, mitä sitä nykyään tehdään. Mutta toki hän kannatti kansainvälistä yhteistyötä ja varmaan integraatiotakin joissain asioissa. Mutta Alkiolla perustellaan yhtä ja toista. Minä olen ollut keskustapuolueessa nyt aika monet puoluekokousvaalit. Siis tarkoitan, kun valitaan puolueen puheenjohtaja, varapuheenjohtaja, puoluesihteeriä. Onkohan yhtään kampanjaa ollut siellä yhdelläkään ehokkaalla, jos ei olisi vähintään yhtä Alkion sitaattia ollut? Joo, tuo on sinänsä kiinnostavaa, niin kuin Akselikin sanoi ihan alussa, että ei muut puolueet samalla tavalla yleensä vetoa mihinkään oppiin. Siis, no ehkä kristilliset vetoaa Jeesuksen sanoihin, mutta kuitenkin se on niin kuin harvinaista, että jonkun kauan sitten eläneen ajatukset niin kuin koetaan vieläkin, että niihin kannattaa vedota. Mutta se on juuri tämä Santeri Alkion erikoinen rooli, erityinen rooli tässä puolueen perustamisvaiheessa. Se nousi niin mahtavaksi. Siis tämmöistä, en minä nyt sano sentään henkilökulttia, mutta tämmöistä muiston kunnioittamista hän ryhdyttiin jo hänen eläessään, kun hän jäi pois eduskunnasta. Hänhän vapaaehtoisesti jäi, eihän puhunut vaaleissa, kun hän vetäytyi. Hän halusi mennä takaisin Ilkan päätoimittajahommiin ja olla maanviljelijänä. Koko 20-luvun ajan, mitä hän vielä oli elossa, niin siellä maalaisliittolaiset kävi hänen tykönään kysymässä neuvoja. Ja silloin jo ruvettiin rakentamaan tämmöistä hänestä kuvaa puolueen isähahmona. Monet pilapiirtäjät hän kuvasi Santeri Alkion semmoisena vähän synkän ylevänä sikopaimenena, joka sitten semmoista vähän yksinkertaista sika- tai lammaslaumaa sauvalla paimensi, ne oli niitä kepulaisia tai maalaisliittolaisia, ja hän oli se paimen. Että kyllä tämmöistä tarinaa ruvettiin rakentamaan. Puolueethan tarvitsee tarinoita, kansakunnat tarvitsee tarinoita, ne on osa meidän identiteettiä.
eihän ne kaikki ole sille ihan totta, että kyllähän, jos sanotaan, että Alkio ja Kallionen yhdessä taisteli, kyllähän ne kovasti tappelikin keskenään. Alkion päiväkirjasta löytyy aika ikäviä kommentteja Kyösti Kalliosta esimerkiksi, että ihmisiähän ne oli kaikki virheineen ja puutteineen, niin kuin mekin. Ja tuosta, pakko sanoa niin kuin tuo Stefanikin, että parhaimmat vetoaa Raamattu, joka on vielä vanhempaa tekstit. Onhan se vähän sillä lailla, että kuitenkin on niin kompleksinen yhteiskunta niin kuin se on, ja kysymykset on, tai olosuhteet on niin erilaisia. Esimerkiksi vaikka, sanotaan, jos nyt tässä menee lukea jonkun oikein kovan niin kuin OG-kommunistin kirjoituksia, vedothan Marxin ja näin poispäin. Se on kuitenkin elänyt ihan eri aikana, ja tuotanto-olot on ollut erilaisia, ja hyödykket, mitä kaupathan, ja näin poispäin. Ehkä enemmän pitäisi katsoa niin kuin sitä, että minkälaisen yhteiskuntaan esimerkiksi vaikka Santeri Alkio pyrki, että miten siihen pääsi, että joku niin kuin yhden rivin lukeminen jostakin sen tekstistä, niin se, jos on kirjoitettu 100 vuotta sitten, niin palveleeko se oikein mitään? Näin se on. Onhan ne komeita iskulauseita, kaikki köyhä asia ja edistyksen lippu ja mitä näitä onkaan, mutta kyllä tietysti se, erityisesti se ihmiskuva, mitä on hyvä elämä, mitä on olla ihminen. Nämä on semmoisia ajattomia asioita, koska se Alkion huomio oli ihmisessä, ihmisenä kasvussa. Ei esimerkiksi siinä, että miten omistussuhteet on yhteiskunnassa jaettu, onko tuotantovälineet valtiolla vai yksityisillä, vaan se huomio oli siinä tavallisen ihmisen elinpiirissä. Alkio halusi niin kuin ihmisiä vapauttaa löytämään oma potentiaalinsa. Se on musta se kaikkein, joka voi puhutella siis ihan, oli vasemmistolainen tai oikeistolainen, että vaikka jättää sen politiikan pois siitä. Tietenkin jos joku yksittäinen yhteiskuntapolitiikka asia, niin tietysti se on tämä maaseudun ja maakuntien elinvoimaisuus, aluepolitiikka, jota nyt ei mikään puolue Suomessa ole oikein hyvin enää pitänyt, ainakin jos katsotaan vaikka paljonko Lapista on väki lähtenyt, mutta että se nyt oli varmaan se politiikan ykkössektori kuitenkin, missä alkiolaisuudesta puhutaan. Esimerkiksi jos sanotaan, että pitää tehdä alkiolaisempaa politiikkaa näissä kepun sisäisissä väännöissä, niin no tietenkin sitä voidaan myös olla, sanotaan, että vaikka viime hallitus, että se oli liian oikeistolainen ja unohtuneissa sinällään tarpeellisissa leikkauksissa niin liian herkästi, että miten se vaikuttaa kaikkein vähäosaisimpiin. Sen takia me hävittiin. Murska tappio tuli. Ei se tullut siksi, että me oltiin punavihreässä hallituksessa. Se tuli siksi, että me oltiin porvarihallituksessa. No nyt sitten taas sanotaan, että me ollaan liian vasemmalla. Mutta aina kun on alkiolaisuudesta puhe, niin keskustan sisällä, tämä on minun kokemus, niin kyllä se ensisijaisesti on ollut puhe siitä, että meillä ei ole tarpeeksi vahvauteen aluepolitiikkaa. Siis jos mietit, kun kysyttää tai puhutta siitä, että kun Alkio vedotaan eri yhteyksissä, niin kyllä minun mielestä se on tämä aluepolitiikka, jossa aina kun on ryhtiliikettä vaadittu, mutta se on, alkiolaisuus on paljon muutakin. 60-luvun lopulla, 70-luvun alussa keskusta nuoret löysivät Alkion ja pakottivat puolueen taas semmoiselle, että se ei ole vain sitä tulojakopolitiikkaa ja asioiden hoitoa, vaan että siinä on semmoinen syvä aatteellisuus. Ja toivoisin kyllä, että tämän päivänkin nuoret keskustalaiset löytäisivät sen sijaan, että näperrellään identiteettipolitiikan parissa, anteeksi vaan. Niin, mä mietin, puhuitte, että Alkion ajattelun ydin on aina siinä ihmiskuvassa, voisiko siinä, sillä selittyä se, että keskusta tuntuu, että siinä on ehkä enemmän liikkumavaraa ideologisesti kuin monessa muussa puolueessa. Siitä voi olla monta mieltä, että onko se hyvä vai paha asia ja miten se milloinkin näyttäytyy. Niin, mutta toinen asia, mitä mulle tässä tuli mieleen, että kun tosiaan nyt vaikuttaa se, että keskusta on viime aikoina uinut aika pohjavesissä, niin voisiko yksi syy olla, että meidän kulttuurissa on tapahtunut muutosta, eli sille sellaiselle ihmiskuvalle ei ole enää niin paljon tilausta, tai vaikka sille olisikin tilausta, niin sitä ei niin tunnisteta, että ihmiset on niin kuin hukannut sen. Niin, voi olla sekin, että me emme ole saanut tätä ihmiskuvaa käsitystämme riittävän hyvin sanotettua ja kerrottua, mutta kyllä se tietysti keskustapuolue, niin kuin ei maalaisliiton kannatus lähtenyt nousemaan näillä kauniilla puheilla ja asioilla. Ne elähdytti sitä puoluetta ja se puolueen henkeä,
mutta minkä takia, ja tämä ei ole minun keksimää, vaan suuresti kunnioittamani keskustan Grand Old Lady, tytti Isohoukana asumaan, jonka tieteellisiin tutkimuksiin puoluehistoriasta kannattaa tutustua niidenkin, jotka ei ole kepulaisia, niin hän on sanonut, että maalaisliiton aate lähti niin kuin vetämään ja näkyi äänimäärissä sitä mukaan, kun maalaisliiton politiikan seurauksena niihin pikkutaajamiin tuli teitä ja kouluja ja sairaaloita, kun ihmiset näki, että äänelle tulee vastinetta. Että muullakin on merkitystä kuin vaan mitä on suurkaupungeissa. Niin siitä se lähti se luottamuksen rakentuminen, että noi ei olekaan herroja, vaan noi on meidän puolella. Ja sitten tietysti se valtionmuutotaistelu vuonna 18. Että tämä Alkion ihmiskuva, se on hyvä, että se näkyy, kun poliittisia päätöksiä tehdään. Mutta vaikka se on niin kuin monelle keskustan aktiivitoimijalle tärkeä asia, niin luulen kuitenkin, että se, että Santeri Alkio on pitänyt tämmöisiä puheita ja kirjoittanut kirjoja, niin ei se nyt sellaisenaan tuonut puolueelle ääniä. Mutta tietysti sitten, kun ihmisiä tuli puolueeseen mukaan ja tuli luottamusta, niin viettiin tupailtoja, jossa sitten kasvatettiin aatteellisesti tiedostavaa nuorisoa ja kansalaisia. Se oli varmasti niin kuin kyllä isänmaa etu sitten, kun tuli ne pahat päivät 30-luvulla. Tässä tuli miehen, tämä voi olla vaikea, vähän semmoinen trivial pursut kysymys, kun on näissä henkisistä arvoista ollut paljon puhetta, ja Jeesuskin mainitsin tuossa, niin oliko tuo Alkio, niin oliko se missä, niin kuin, oliko se ihan evankelis-luterilainen vai oliko se jossakin herätysliikkeessä? No se Alkion uskontosuhdehan on mielenkiintoinen, siitä on kirjoitettu paljon, ja siitä voisi joku tehdä ihan oman vaikka väitöskirjan teologiseen tai johonkin. Siis Santeri Alkio oli Evlut-kirkon jäsen koko elämänsä. Ja hän uskoi Jumalaan hahmona, joka on luonut maan ja taivaan ja niin edelleen. Mutta kyllä Santeri Alkio oli äärimmäisen kriittinen luterilaista kirkkoa kohtaan. Hänen päiväkirjassaan on useita merkintöjä esimerkiksi siitä, että voi kuinka oli taas tylsä saarna ja kylläpä turhaan lähdin kirkkoon. Ja hän ei tykännyt oikein papeista. Ja hän kohtasi elämässään monia pappeja. Hän oli uskovainen äiti ja se, kun äiti kuoli, pappi tuli käymään siellä Alkion kotona ja keskusteltiin sitten hautajaispuheista ja muista. Ja se pappi oli tokassut sitten, että no niin, tämän jälkeen ei taidakaan enää tästä talosta sitten kirkkoväkeä näkyä. Ja Alkio loukkaantui siitä kovasti. Siis Alkiotahan syytettiin monet tämmöiset herätyskristilliset ihmiset, joihin vaikka Kyösti Kallio kuuluu. Joilla kuitenkin niin kuin uskonnossa oli pohjimmiltaan kysymys siis sielun pelastumisesta. Kristiuskon tapauksessa tietysti kyse henkilökohtaisesta suhteesta Jeesuksen Kristuksen, eli onko synnit saatu anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä, niin kuin täällä meillä Lapissa sanottaisiin. Ja tämmöiset ihmiset syytti Alkiota, että hän näkee kristinuskon tämmöisenä siveysoppina. Hän piti Jeesusta ihmiskunnan suurena opettajana. Ja hän piti kristillisiä arvoja tärkeänä niin kuin yhteiskunnan kiinteyden kannalta. Mutta hän pitkän vuosia esimerkiksi oli, että hän ei mennyt ehtoolliselle koskaan, koska hän niin kuin ei voinut hyväksyä sitä ehtoollisen teologista merkitystä. Ja tämä on johtanut siihen, että monet tykkää sitten, että Alkio ei ollut pohjimmiltaan herätyskristilliset kristityt ajattelee, mutta kyllä Santeri Alkio viimeisinä elinvuosinaan sitten, ainakin hänet tunteneiden ihmisten mukaan ja päiväkirjamerkintöjen mukaan, niin hän kävi ehtoollisella ja hän niin kuin meni lähemmäs ja tunnusti, että Jeesus Kristus on vapahtaja. Mutta kirkkoa kohtaan hän oli hyvin kriittinen ja voin sanoa kyllä, se minun käsitys on se, että hän ei oikein tykännyt papeista. Hän ajatteli, että papit on vähän se, niin kuin ei kaikki, mutta hyvin monia pappeja ajatteli, että ne on vaan tekee sitä työtä, kun ne saa palkkaa ja ne on vähän tekopyhäsakkia. Joo, mäkin muistan lukeneeni, että hän paljon esimerkiksi kauhisteli sitä, että papit vaikka vastusti tällaisia uudistuksia, jotka olisi parantanut kansan asemaa, eli jotenkin ei nähty sitä aineellista hyvän tekemistä tarpeellisena, vaikka se kuitenkin aika tärkeä osa on vaikka Kristuksen julistustyössä. Kyllä varmasti näin oli, että Alkiota suututti semmoinen, että jos pappi saarnasi vaan siitä, että kärsikää, että kyllä te taivaassa saatte sitten palkkion.
kyllä se häntä varmasti suututti. Mutta toki vaikka olen Alkion suuri ihailija, niin on sanottava, että kyllähän joskus niin kuin näki kovin kapeasti kristinuskon merkityksen. Että se Jumalan valtakunta maan päällä oli se, että kun tarpeeksi hyvin poliitikot yhteiskuntaa kehittävät ja täällä on hyvät olot, niin että hänen huomio oli, vaikka sanotaan, että hän oli nimenomaan henkisten arvojen puolesta puhuja, mutta näissä uskonnollisissa kysymyksissä, niin kyllä se korostuu hänen ajattelussaan. Mutta se, että kun jotkut väittää, että Alki oli Jumalan kieltäjä, tai että hän olisi mennyt johonkin vapaakirkkoon, missä sinällä on mitään pahaa tietenkään, kaikki kristilliset kirkot on arvostettavia, mutta ei Alki ole kyllä semmoinen ollut. Ei ainakaan ole semmoista lähdemateriaalia, joka voisi osoittaa, että hän olisi niin kuin vaikka kieltänyt Jumalan olemassaolo ajatuksissa. Meillä alkaa aika kulua. Mulla haluttiin vielä kysyä sulta, sinä olet kirjoittanut kirjoja hyvinkin paljon ja varsinkin tietenkin keskustan historiaa koskevia. Näitä oli muitakin näitä ajatteluja. Olet maininnut jo Kallion, sitten oli Sunila ja Pykälä. Niin voisitko näistä muista tavallaan, niin kuin, miten se sanoisi, suuntauksista, virtauksista jollakin lailla kertoa? Joo, sehän on kunnioitettu professori, entinen Ilkan päätoimittaja Kari Hokkanen, joka on tämän nelikentän tehnyt. Se ei missään tapauksessa ole minun ajatuksiani, mutta olen pyrkinyt Hokkasen viitottamalla tiellä jotain omaa pohdintaa sitten räpimään joskus. Niin, jos Santeri Alkio olisi yksin ollut se, joka keskustan tai maalaisliiton linja ja toiminnan suuntaan, niin eihän se puolue olisi koskaan mihinkään tullut. Se olisi jäänyt semmoiselle kovin filosofiselle tasolle. Ja Santeri Alkiolla hän oli semmoinen, hän hyvin usein vastusti hallitukseen menemistä. No, siitä voi olla monta mieltä, kannattiko mennä nyt hallitukseen viime vaalien jälkeen, mutta eihän puolue, jos se on aina oppositiossa, niin mitä se vaikuttaa? Eli Kyösti Kallio, jonka mukaan tämä kalliolaisuus, se on ollut tämmöistä hyvin käytännönläheistä. Siinä niillä tuli miehillä ristiriitoja. Kallio oli valmis kompromisseihin, monesti hyvinkin kipeisiin sellaisiin, kun hän ajatteli, että jos me jäädään ulos hallituksesta, niin sehän mitään aikaa. Mutta me hyväksytään tämä ja tuo, mitä nuo kokoomuslaiset tai nuorsuomalaiset nyt edustaa, niin sitten me saadaan jotain näille omille kannalta. Ja tietysti kalliolaisuuteen kuuluu tämmöinen yhteistyökyky. Maalaisliittoahan syytetään, niin kuin Kepua nytkin syytetään, että se menee kaikkien kanssa hallitukseen, kun ne saa vähän maataloustukia jakaa jollekin. Mutta Kallion perintö on se yhteistyökyky. Ja tietysti se kansalaissovinto, jossa hän oli aivan... Kyllä minä sanoin, että minulla olisi tehnyt tiukkaa 18 mennä sinne Nivalan kirkkoon puhumaan, kun näkee, että punaiset yritti niin kuin demokraattisesti valitun hallituksen kaataa maasta. Heti ruveta sovintoa tekemään, että oli se hurjan kaukonäköistä. Ja sitten oli nämä kaksi muuta herraa. Kyse ei ole siis nyt näistä ihmisistä, vaan niistä asioista, joita he edusti, se täytyy muistaa. Mutta oli tämä Juho Emil Sunila, jota ei monikaan muista, mutta hän oli tämmöisen agraarituottaja-ajattelun isä Maalaisliitossa. Korosti sitä, että suomalaisen ruuan tuotannon ja maatalouden puolustaminen, että se täytyy olla aina puolueen kärjissä. No katsokaa nyt, mitä maailmalla tapahtuu. Kyllä huoltovarmuus on äärimmäisen tärkeää. Jos Ukraina viljaa ei saada Eurooppaan myyntiin, niin se voi nälkä tulla monessa maassa. Että jospa sitä nyt arvostetaan, tämmöinen lähiruuan kotimaisen tuotteiden, siis Sunilan huomio, jos Alkio oli tämmöinen henkisten arvojen tuoja, niin Sunilalla oli taas sitten tämä, että mistä tulee leipä ja maito. Ja pykäläläisyys oli tätä kansanvaltaisuutta, ehkä vähän populismiakin. Kähminnän sisäpiirien vastustamista. Mä olin 2008 Joensuun puoluekokouksissa ja siellä joku semmoinen edistyksellinen keskustanainen meni pönttöön ja sanoi, että hävettää, kun keskustasta on tullut junttipuolue, siis ihmisten silmistä tämmöinen imago. Minä sanoin vierustoverille, että sinä päivänä, kun se lakkaa olemasta sitä, niin minä häippäsen. Ja häippäsen moni muukin. Eli semmoinen kansanomaisuus, kansankielisyys, turhan byrokratian vastustaminen. Kyllä se oli tätä Pykälän. Kalle Pykälähän moni muistaa siitä, kun se oli tämmöinen vähän showmies ja kerran juovuksissa meni sinne eduskunnan täysistuntoon paljain jaloin, kun se oli Sulo Vuolijoen, siis sitä Erkki Tuomiojan isoisän kanssa ryyppäämässä. Ja sitten pojat muisti, että eduskunnan istunto oli vielä iltapäivällä ja aika huonossa kunnossa tuli avojaloin sitten
sinne täysistuntosaliin ja sanotaan, että Santeri Alkio kyllä niin kuin räjähti aika totaalisesti. Joku, olikohan se peräti Väinö Tanner, joka oli todennut, joku demari kuitenkin, että tuolta varmaan Jeesus näytti silloin, kun se, hän sitä temppeliä puhisti niistä rahavaihtajista. Että samalla tavalla oli Alkio retuuttanut ihan fyysisesti Kalle Pykälää sitten silloin se eduskuntatalon portaita pitkin. Mutta monesti muistetaan Pykälästä vaan se, että mitä se päissään teki, tai sitten kun se kirjoitti lehteen sen kirjoituksen, jossa hän hyvin voimakkain sanankäänteen arvosteli eteläpohjalaisten naisten ulkonäköä, mikä nyt ei ollut, kuitenkin oli ensinnäkin Maalaisliiton niin kuin syvintä kannatusaluetta, että ei ollut ehkä puolueen lehteen se kaikkein niin kuin harkituin kirjoitus. Mutta jos niin kuin nämä hänen sekoilut jätetään pois, niin kyllä hän oli tavattoman omalla tavalla lahjakas ihminen ja toi sitä, mikä pitäisi vieläkin olla Maalaisliittokeskustan perillisillä, että ei ole herraskainen puolue. No Pykälä murhattiin jo vuonna 15 valitettavasti, että hänen vaikutus jäi aika lyhyeksi, mutta siis alkiolaisuus, kalliolaisuus, pykäläläisyys, sunilalaisuus. Kepu on aina menestynyt silloin, kun sillä on ollut leveä kärki. Nyt viime vuosikymmeninä kehitys on ollut huonoa. Puolue on aina näyttänyt liikaa vain siltä, kuka sattuu olemaan puheenjohtajana. Eihän tämä mitään yhden miehen tai naisen souta ole. Eikä se ole välttämättä niiden henkilöiden vika, jotka on ollut siellä kärkipaikoilla. Vaan kyllä se tämä porukka on sitä tehnyt. Mä muistan silloin, kun Juha Sipilä sairastui ennen niitä eduskuntavaaleja, oli jossain Kepun teltalla. Äänestäjä tuli kysymään, miten teillä menee. Niin se kepulainen nainen sanoi sille äänestäjälle, että kyllä meillä hyvin menee, kun vaan Juha paranee. No tietenkin kaikki varmasti toivoo, että puolueen puheenjohtaja paranee ja pääsee vaalikentille mukaan, mutta meillä ei saa olla liian kapea kärki. Tämä on kansanliike ja sen osalta kehitys ei ole aina ollut hyvää viime. Tuohon Pykälähän pakko sanoa, muistaa, oliko se hänen hautajaisissa joku oli tuo, että hän aina eppäili herroi. Varmasti oli hänen tyttärensä Bertta, joka sitten valittiin myöhemmin isänsä jälkeen eduskuntaa ensimmäisiä naiskansanedustajia Maalaisliitosta puhuu, mutta en muista, oliko hänen puhe, todennäköisesti ei, mutta jonkun muun puhe saattoi olla. Hänellä oli tämmöinen, eikä se aivan tyhjästä tullut, koska kyllä hän kusetettiin siis maalaisia tosi paljon. Se esimerkiksi, kun puutavara sai arvonsa. Kemijärvellä, mistä olen kotoisin, niin isokyläläisiltä ostettiin pilkkahintaan valtavan määrä mettää. Siis tukkiyhtiöt, kun ei niillä puulla ollut mitään muuta arvoa kuin, että niistä tehtiin taloja tai työkaluja tai polttopuuna. Ja sitten kun tuli puujalostusteollisuus ja se puun metsien arvo nousi ja siihen liittyy tämä Kalle Pykälä, hän rupesi perustaa yhteismetsiä. Hän oli kova yhteismettämies. Tänä päivänäkin on yhteismettäosuuksia, niin moni tienaa aika hyvin. Että kun hän ajatteli, että yksityisiä ihmisiä voi höntittää mettäkaupoissa, mutta ei kokonaisia kyläkuntia. Ja sillä hän tuli sitten tämmöiseksi merkkimieheksi ja sai paljon kannatusta, kun ne ihmiset näki, että yhteismettässä toimiminen kannattaa. Se oli yksi syy, miksi hänet valittiin eduskunta. Ei suinkaan nämä hänen pelleilynsä, vaikka hän oli hyvä puhuma, hyvä sanavalmis kaveri silloin, kun Relander valittiin eduskunnan puhemieheksi. Hän oli filosofian tohtori. Niin joku päistyneet ukot tuli junassa sitten Pykälälle soittamaan suuta, että miksi te olette herrojen kelkkaan mennyt ja tekin olette valinnut tohtorin sinne teidän kärkimieheksi. Ja Pykälä sanoi, että pitää se yksi luku ja kirjoitustaitoinen meilläkin. Hän oli sanavalmis kaveri, mutta sehän koitui hänen kohtalokseen se yhteismettä asia, että hänet murhattiin siis 1915, ammuttiin syksyllä oman kotinsa saunaa ikkunan läpi, kun hän oli vaimonsa ja pikkutytön kanssa saunomassa, hän oli paraa jo vehkeitä ottamassa sitä ikkunalaudalta, niin joku ampui siitä ikkunalasin läpi ja hän kuoli siihen. Ja se riittyi näihin, ei suinkaan valtakunnan politiikkaan, vaan tämä hänen kotipitäjänsä yhteismetsän riitoihin. Murhaaja ei saatu koskaan kiinni, koska ne vastapuolilaiset suojeli häntä piilopirteillä ja tämä murhaaja, joka oli entisen kansanedustajan poika, niin pakeni Amerikkaan. Et se oli aika traaginen sitten tämä Pykälän loppu, mutta toivoisin, että hänenkin muistoa tässä Kepu-kansanliikkeessä vaalittaisiin. Joo, no meillä nyt alkaa tulla melkein tunti täyteen, mikä on muuten aika hyvä siihen nähdä, että me tarvittiin unohtaa uutiskatsaukset alusta. Joo, oliko sulla? Joo, minä meinasin nostaa ne uutiset, minä unohdin, mutta minäpä nostan nyt.
Itsellä oli yksi uutinen, että liikenne- ja viestintäministeriöltä leikattu 127 miljoonaa euroa, niin tällä tuon siihen, että miltä nykyisin näyttää. Keskustahan nytkin hallituksessa itse asiassa oli viime hallituksen pääministeri puolueena, niin miten tämä Alkion perintöä vaalittu? Niin, siitä on varmasti monenlaisia näkemyksiä. Hyvin monestihan keskustassakin huomataan, että ihmisiltä kun kysytään, että mitä Alkio ajattelisi, niin ne sanoo sen, mitä ne itse ajattelee, ja sitten koittaa sen pistää jotenkin Alkio-vainajan suuhun. Minussakin voi olla samaa vikaa. Mutta kyllä mä luulisin, että Alkio olisi kaikesta huolimatta tyytyväinen siihen, että Suomi on edelleen itsenäinen ja puolue, jota hän oli perustamassa, on keskeisillä paikoilla ollut vaikuttamassa tämän maan kohtaloihin. Mutta varmasti hän olisi viime hallituskaudella ollut pahoillaan, että tietyt säästötoimenpiteet, jotka ei kuitenkaan ollut ratkaisevia, niin toteutettiin ilman, että mietittiin, mikä on niiden vaikutus kaikkein vähäosaisimman ihmisen arkeen. Ja varmasti on muitakin asioita, jotka olisi Alkiolle ollut erityisesti tämä omavaraisuus, maatalous. Kyllähän olisi pahoillaan, että suomalaiset maanviljelijät on tämmöisessä ahdingossa, mitä ne tällä hetkellä ovat. Mutta kyllä mä luulen, että monen asian Alki olisi myös tyytyväinen, ei vähiten siihen, että tämän valtavan rakennemuutoksen jälkeenkin, jolloin maatalousammattien osuus on supistunut sangen pieneksi verrattuna siitä ajasta, jolloin 2/3 tai 3/4 suomalaisista sai suoraan tai välillisesti siltä elantonsa. Se, että tämä hänen maaseutuhenkiseen ajatusmaailman perustuva puolue on kestänyt tämän kaiken läpi, niin uskoisin, että hän olisi kuitenkin siihen tyytyväinen. Kyllä tämä on melko, pakko sanoa, että niin kuin Suomen keskusta vielä, niin se on tosi erikois, koska Ruotsissahan se on, niin kuin sanoit tuossa alussa itsekin, sehän on aivan niin kuin blokkipuolueeksi. Nythän se on siinä punavihreässä blokissa, oli vasta siinä porvariblokissa. Ehkä se, niin kuin, se Ruotsin politiikan, sanothan niin kuin rytmi vaikuttaa, että se on pakko olla jommassa kummassa, jos et ole toinen suurista puolueista. On tämä kuitenkin Suomi, kun katsoo vertaa kaupungistumisastetta vaikka muihin Pohjoismaihinkin tai vastaavaan, niin kyllä se silti jotakin on saatu aikaiseksikin. Pakko sanoa, vaikka itsekin on aina haukkumassa, mutta minäkin olen varmasti kaikista Suomen puolueista eniten arvostellut keskustaa koko poliittisen toimintani ajan. Sen lähimmin tunnen, niin siitä näkee ne rumat puolet paremmin. Vieraat voi niitä peitellä helpommin. Mutta kyllä minä koen, että tämä on kuitenkin menestystarina. Samalla toki koen suurta huolta siitä, että meillä on kannatus jämähtänyt sinne 10-13% tasolle. Ja monet keskustalaiset ajattelee, että se on uusi normaali. Ja se, että jos me ollaan hallituksissa mukana hinnalla millä hyvänsä, niin meistä jauhautuu tämmöinen suomenkielinen RKP. Ja se on tosi vaarallista kehitystä. Miten sitten sinun mielestä, nyt kun me tiedämme, sekin olet politiikkaa seurannut tosi kauan, niin Suomessahan on myös jonkunlainen rytmi tässä politiikassa. Meillä on nytten SDP-johtoinen hallitus, seuraavaksi luultavasti kokoomus on ykkösen, tämähän on tätä vuorottelua. Niin keskustallehan on aika vaikeaa silloin, kun tämä on kuitenkin semmoinen keskusta niin kuin nimen mukaisesti, niin se periaatteessa voi olla kumman värisessä hallituksessa tahansa. Mutta se on sitä on niin kuin vaikea tavallaan vaihtaa sitä rytmiä. Nyt esimerkiksi, kun oli vasta tosi oikeistolaiselta näyttävää se meno porvarillista, jotkut sanoo, että yrittääkö keskusta tavallaan niin kuin ottaa sen johtavan oikeistopuolueen aseman kokoomukselta. Ja nyt sitten tämä SDP plus vihreät. Ehkä siinä eniten hankaa kuitenkin vihreät. Mutta nyt sitten, jos kokoomus on pääministeripuolue, niin sehän on aika vaikea kuitenkin niin taas tästä hallituksesta mennä siihen kokoomukseen. Tuntuu, että vaalien välillä sitten kukhalle tyytyväinen. Niin kuin sanoin, että tässä on nähtävillä se vaara, että me jauhaudumme, että me ollaan tämmöinen suomenkielinen RKP, jolle aina ja kaikkialla kelpaa mikä vaan, ja se on vaarallista. Minä nyt olen ollut eduskunta-avustajana ja vähän aikaa oli ministeri erityisavustajanakin, ja kyllä se suurin ongelma tässä nykykoalitiossa on ollut se, että
SOSTEn puolueessa on livuttu monessa asiassa kovin vasemmalle. Ja jos minä nyt asioita saisin päättää, niin emme me nyt varmaan lähitulevaisuudessa vihreiden kanssa menisi minkäänlaiseen koalitioon. Mutta en ole niissä asemissa, jotka näitä päättää. Se on, mistä kentältä tulee palautetta. Eli tämä, vaikka vihreissäkin on monia yksittäisiä fiksuja ihmisiä, ja me voidaan löytää joissakin asioissa hyvinkin, kyllä se käsitys esimerkiksi siitä, että miten luontoa käytetään, onko se museo vai voiko siellä jotain tehdäkin, niin kyllä ne on tosi vaikeita kysymyksiä meidän kentälle. Ja sitten kun vihreiden poliittinen johto esittää hyvin raflaavasti, hyvin voimakkaita mielipiteitä julkisuudessa, ja sitten jos kepusta ei niihin oikein kunnolla edes vastata, niin kyllä se heikentää ihmisten luottamusta meitä kohtaan. Ja persut ammentaa siitä, mikä on ihan ymmärrettävää. Miten, kun nykyisin tämä identiteettipolitiikka on niin pinnalla, keskusta on siinä vähän jäänyt. Miten siihen pitäisi sinun mielestä niin kuin suhtautua? No ei siihen ole oikein siis tämmöisiä liberaali-konservatiivikysymyksiä mitään niin kuin selkeitä. Minä aikanaan kirjoitin kirjan taistelun desentralismin puolesta, jossa minun ajatus oli, että kun kepulla on kärki, jossa on tietyt asiat, kuten tämä käsitys puolueesta sivistysliikkeenä, vahva aluepolitiikka, tämmöinen hajautettu yhteiskunnan lähipalveluiden, lähidemokratia, kaikki lähiruoka-ajattelu. Mehän pitäisi profiloitua nimenomaan ruokapuolueena. Puolueena, joka takaa, että on hyvää leipää ja maitoa ihmisten pöydissä kotimaista, oli se lihaa, kalaa tai kasviksia. Mutta jos kaikki tämmöinen niin kuin, ei ole meillä on selkeitä kärkeä, sanotaan näin, niin sitten me riitaanumme helpommin myös näissä arvokysymyksissä. Mutta en minä ole, koska minä siinä kirjassa yritin sanoa, että etsitään ne, missä meillä on yhteinen näkemys. Minä tiedän, että joku on mulle sanonekin suoraan, että se ei toimi nykypäivänä, että nämä on joillekin niin tärkeitä asioita, nämä eutanasia tai translaki. No jos se on ykkösasia politiikassa, niin sitten varmaankin pitää mennä vihreisiin tai kristillisiin. Et ehkä kepu ei ole sitten se oikea paikka. Tiedän, että joku sanoo mulle tästä, varsinkin näistä liberaalista oikein nuorista, mutta sielläkin on fiksua porukkaa kyllä. Mutta voi sanoa, että näin ei saisi sanoa, mutta kyllä mä silti näin sanon. Että tähän liikkeeseen pitää mahtua siis riippumatta esim. Uskonnollisesta vakaumuksesta. Vaikka meidän puolueohjelmassa on tietyt kristilliset arvot ja niin pitääkin olla. Mutta se, että tämä ei ole minkään uskonnon kannattajien, yksittäisten liikkeiden kannattajien puolue, eikä tämä ole myöskään semmoinen, että pitää olla tämmöisissä arvokysymyksissä, jotka nousee hyvin vahvasti esim. Seksuaalimoraalista. Että meillä pitäisi, tai käsityksestä sukupuolista. Että jos ne on joku ykkösasia, nythän tämä maailma on mennyt siihen suuntaan. Minusta siinä on vähän kyse siitä, että me on saatu elää liian hyviä päiviä, kun, jos niin kuin ongelma on siinä, että saako mies mennä naisten vessaan. Niin kyllä meillä on liian hyviä asiat. No, kohta voi olla, että meillä kaikilla on enemmän miettimistä muissa asioissa kuin näissä, kun katsotaan, mitä maailmalla tapahtuu. Joo, tuohon täytyy vielä itse sanoa, että mä luulen, että nykypäivänä, ellei tosiaan tuu tuota sun ennustamaan muutosta, mikä sinänsä on ihan todennäköinen, niin voi olla aika vaikea tehdä politiikkaa, jos ei asemoidu jompaan kumpaan leiriin aina näissä kulttuurisotakysymyksissä, mikä on muista aika ummehtunut ja ikävää tässä nykyilmapiirissä. Näin se varmasti on, mutta onko se semmoinen asia, jonka perusteella tarvii valita puoluetta? Minä olen konservatiivi, hyvinkin arvokonservatiivinen ihminen. Ei minulla ole ongelma, että keskustassa on liberaaleja henkilöitä, niin kauan kuin ei halua minua sieltä ulos. Ehkä joku joskus halunnut, mutta ei mennyt siihen. Mutta niin kuin se, että pitää olla nämä yhteiset tavoitteet näky yhteiskunnasta. Siitä, miten oikeudenmukaisesti täällä palvelut tuotetaan ja miten ihminen pystyy niin kuin rakentamaan omaa elämäänsä. Ne on minusta ne kärkiasiat alkiolaisen aatteen perustalta. Eikä nyt sitten nämä konservatiivi-liberaali-jaot. Mutta tokihan maailmassa, sanotaan vaikka Yhdysvalloissa, niin ei kai mun kaltaisella ihmisellä olisi muuta mahdollisuutta kuin olla republikaani, vaikka aika vaikealta tuntuisi kannattaa tiettyjä heidän politiikkansa linjauksia. Kyllä. Meillä on tunti aika mukavasti täynnä, juttua riittäisi vaikka kuinka. Kiitoksia
Janne, että tulit meille kertohan vähän Alkiosta ja muutenkin tästä keskustan ideologisesta pohjasta. Ja nyt kaikille mukavaa loppuviikkoa ja tämän jälkeen kannattaa vaikka kuunnella Nälkämaan laulu. Kiitos kun kutsuitte. Joo, kiitos munkin puolesta ja mä muistutan vielä, että tosiaan Herraspodi on myös Spotifyssa. Sieltä voi kuunnella, jos ei meidän naamuja jaksa katsoa. Ja jos vaan viittitte, niin tilatkaa myös tämä YouTube-kanava. Siitä on meille apua. Mutta hyvää loppuviikkoa kaikille.